Joo, tässä taas. Ramadan on alkanut, eli sellainen paastoamista ja muuta sinänsä. No, mikäpä siinä, mutta koulussa on aiheuttanut vähän käytöshäiriöitä ja poissaolos tämä paastoaminen. Ja ongelmaksi on tullut sinänsä kanssa, että osa oppilaista on ryhtynyt uskontopoliisiksi. He valvoo, että syökö muut muslimioppilaat paaston aika ja määrittelevät sen perusteella, onko muut oppilaat aitoja muslimeita sinänsä. Ja tässä onkaan erimielisyyksiä ja muita, kun ne on väsyksissä ja muita päätösärkejä, eikö keskittyä opiskella, niin että fyysisiä yhteenottoja sinänsä. Eli tästä on vähän ikävä tilanne sinänsä, ja jotkut opettajat sanoo, että ne pohtii näiden paastovia lasten jaksamista, jopa lastensuojeluilmoituksen tarpeellisuutta, eli aika äärimmäisyyteen on mennyt tässä vaiheessa, että jos ne jää ilman ravintoa ja vettä, koko luokka kärsii, kun työrauha on olematon, eli ei nyt mikään hyvä tilanne tässä vaiheessa. Eli tämä paastoaminen aiheuttaa sen käytöshäiriön ja poissaolot sitten. Eli tämä luo vakavia ongelmia kai tässä vaiheessa, en tiedä onko se sitten vain jäävuoren huippu tai muita vastaavaa. Mutta hyvin ikävä tilanne tässä vaiheessa. Ja miten tätä voisi mukaan ratkaista sinänsä? Olla siinä, että ei pakoteta uskonnollisuutta ja muita kouluihin sinänsä, mutta minkäs teet? Osa oppilaista katsoo, että se on vakaumuksellista ja ne vahtii toisia oppilaita sinänsä. Kertoo jotain kulttuurista ja uskonnostakin tämän sitten tässä vaiheessa. Ja tässä olisikin mielenkiintoista sinänsä kuulla näiden lapsiasiain valtuutettujen ja muiden vastaavien poliitikkojen ja muiden puheita tähän väliin, mutta ehkä se on liian tulenärkä asia, ettei siihen uskalleta puuttua sinänsä ihan loogista tässä tapauksessa. Mutta ainakin nyt me nähdään ja tiedetään, seurauksia on vähän ikäviä tässä vaiheessa. Mikä siinä aikuisena paastoa ja muita vastaavaa? Voisi olla joissain tapauksissa hyvä, ottaa huomioon, että iso osa suomalaisista on ylipainoisia ja huonokuntoisia. Eli joissain tapauksissa voisi tehdä hyvääkin. Ongelma on vaan, kun se on lapsilla ja muilla vastaava, jonka elimistö on kehittymässä, joka tarvitsisi ravintoa ja muuta, että se kasvaisi kunnolla ja muita vastaava. Eli tästä tulee pieniä ongelmia. Ja eikä se on oikeasti, kun jotkut opettajat on huolissaan niin, että ne pohtii jo lastensuojeluilmoituksen tarpeellisuutta. Että kertokaa jotain tilanteesta tässä vaiheessa. Tässä kaikki. Jatkoa.